Mä tälle Okei, ollaan täällä Joensuussa. Tänään kesän isoin keikka, Mayday Fest. Tulkaa messimään päivää. Siinä on mun Hypeman Joonas ja manageri Luke. Kameran takana Luukas. Tulkaa messiin. No, kyllä se nyt lähtee jo. Jes, nyt on keikkapaikka tsekattu. Käytiin droppaa kamat siihen ja vähän alkoi sataamaan, mutta ei se haittaa mitään. Kävän droppaamme etsiin fanille yhdet liput. Pikku yllätys, että sekin pääsee keikalle. Saatiin annettu liput ja tuli vähän extemporia tohon naapurinkin annettu, mutta ei mitään. Saatiin pojat iloisiksi ja päästään ite lähtee jatkaa matkaa kohti Vestalaa. Laitetaan kuvaa tosta ja 4 ekaa, jotka pääsee tai löytää tähän, niin me heitetään niille liput. Eli lähdetään käymään tossa vähän Energy Onni Marketista. Pakko saada vähän virtaa koneeseen alkaa. Nää parin tunnin unet vähän painaa. Ei se mitään. Lähdetään tsekkaa. Lähdetään käymään sisällä. Samalla paikka. Let's go. Moro, mikä sun nimi on? Luukas, moi. Moi. Minkä ikäinen sä oot? On 20. 20. Joo. Minkä ikäinen sä oisit, jos sä olisit syntynyt 8 vuotta sitten? Mä olisin 8. Luukas, läpäästän teistä. Lähdettiin testaa. Okei, ketä meillä on täällä tänään? Nenna, Venla, Emmi, Elsa. Okei, jos te vastaatte tähän kysymykseen oikein, te voitatte Mayday Festin lipun. Minkä ikäisiä te oisitte, jos te olisitte syntynyt 10 vuotta sitten? 10. Joo, se meni oikein. Ei mitään, nähdään siellä. Okei, ollaan iso myyssä. Kuka meillä on täällä tänään? Antto. Jos sä vastaat tähän kysymykseen oikein, sä voitat Mayday Festille liput. Oot sä valmis? Joo. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 16. Minkä ikäinen sä oisit, jos sä olisit syntynyt 10 vuotta sitten? 26. Eiku... 10 vuotta sitten. 15. Kuuntele. Minkä ikäinen sä oisit, jos sä olisit syntynyt 10 vuotta? 10. Okei. Sä saat ton lipun. Yes. Joo. Tähän nyt tulee turpaa. Vittu tää tulee lujaa. Okei, nyt tultiin keikkapaikalle. Showtimein 1,5 tuntia. Nyt aletaan soundcheckaa. Sitten leppo. Täpät löytyy 71 juomaa. Nää on lämpimiä. Meininki keikka ohi. Sairas. Täällä on kuuma. Hyvä meininki. Kiitos Joensuu. Sairas.
Kiitos kun katsoit video. Tykätkin jos haluatte lisää tällaisia. Kiitos kaikki jotka tulitte keikalle. Ja kiitos tiimille. Nähdään seuraavassa ehkä.